mitä se on nää jätetty tähän? Mitä sä hetkinen, nyt jos se visuaalinen puoli. Onks tää nyt ollut tammikuussa lähtien toi sama sessio? Ei. Vähän hiljaisempi kuukaus on ollut. Niin, vähän hiljaisempi kuukaus. Ja otitko mikä, otatko nyt stemmat vai mennäkö sä satoin biisiä tänne? Katsotaan niitä stemmasta varmaan viimeisenä. Niin. Viimeisenä stemmaa. No jos laittais nyt ensin tähän katsomaan, niin heti on tarvitsen. Joo. Vai mitä sanoo päällikkö? Joo, kyllä. Joo. Ei mitään, että voitasko. Hei, tehdään. Sitten varmaan illan päätteeksi tempaset noin itsellesi. Ihan varmasti. Lähetä mulle. Kyllä. Otais tota noin. Mitäs tota noin tää sanoo tää? Kahvia. Kyllä. Uskomatonta totta. Joo.